nyt ollaan Helsingin Säätytalolla. Ja kuten tuoreet Gallupluvut vaalien jälkeen kertovat, niin se on joskus aika pienestä kiinni, keitä tänne päätyy. Joskus voi käydä niinkin, että kun jättää 5 senttiä oven illalla raolleen, niin aamulla on porstuassa 31 keskustan kansanedustajaa aamukahvia kärttämässä. Kokoomuksen leirissä näyttää siltä, että hallitusneuvotteluista ulos jääminen on ottanut pikkuisen koville. Ehkä parhaiten siihen sopeutuvat ne veteraanikansanedustajat Ilkka Kanerva ja Ben Zyskowicz, joiden eduskuntaurakin on alkanut käytännössä katsoen ikuiselta tuntuvassa oppositiossa. Ja muistanpa vuoden 2003, kun heti pari päivää vaalien jälkeen Ben Zyskowicz huuteli jo toimittajille eduskunnan käytävällä, että muistakaa myös meitä oppositiossa. Moni on ehtinyt jo kysyä, missä on se epävarma Antti Rinne, joka on nähty vaalikeskusteluissa, kun siitä epävarmuudesta ei nyt ole tietoakaan. No nyt on kehissä se Rinne, joka osaa tämän pelin. Hän on kokenut neuvottelija ja sen näytti jo hallitustunnustelukierros, että monenlaisiin käänteihin löytyy. Rinne on riskinottaja ja katsotaan, minkälaisen riskin hän ottaa näissä hallitusneuvotteluissa. Uutinen on ehkä se, että Rinne sanoi, että näitä kovia talouslukuja käsitellään ehkä vasta viikon kuluttua. Sitä ennen luovuus saa kukkia ja kaikki saavat esittää mitä hullumpia ideoita. Ja tämä ei varmaan kaikkia kaupungilla miellytä, mutta saattaa tietysti syntyä jotain uusiakin ajatuksia kerrankin. No ihan varmaan se ei tietenkään ole, että täältä hallitusneuvotteluista selvitään kuivin jaloin. On 8 vuoden takaa esimerkki, jolloin Jyrki Katainen heitti silloiset neuvottelijat, sosiaalidemokraatit ja vasemmistoliiton ulos. Ja vähän kallella kypärin he noita portaita alas kävelivät, ehkä oikeastaan kaikki muut, paitsi Paavo Arhinmäki, joka joutui silloin näyttelemään. Sillä heti kulman takana Arhinmäki alkoi tuuletella sitä, että hänellä oli muuten lentolippu taskussa ja ottelulippu Suomen jalkapallon karsintapeliin San Marinoa vastaan. Ja sinne koneeseen Arhinmäki hyppäsikin saman tien. Vielä aivan liian aikaista arvioida, mihin nämä 8 ilmiötyöryhmää päätyvät. Niiden työ on oikeastaan vasta järjestäytymisvaiheessa ja vasta viikon kuluessa ehkä saadaan jonkunlainen käsitys siitä, miten ne ovat edenneet ja ovatko ne edenneet eri tahtiin. Aivan liian aikaista on myöskin keksiä tälle hallitukselle nimeä. Yleensä on ollut sellainen kutyymi, että hallituksen itse ehdottamat nimet eivät oikein tahdo kelvata. Nyt on tarjottu uutta punamultaa ja tulevaisuuden tekijöitä ja niin edelleen. Mutta onneksi on aina vanha viisas brittiläinen nuorten kirjailija Enid Blyton, jolta löytyy ratkaisuja kaikkiin mahdollisiin vaihtoehtoihin. Vuonna 1949 viisikko joutuu ansaan, vuodelta 50 viisikko pulassa. Ja sitten jos hommat taas sujuvat, niin vuodelta 60 viisikko löytää jäljen. Ja jos pienen juntturan jälkeen hommat taas jatkuvat, niin vuodelta 63 löytyy vielä viisikko jälleen yhdessä.